Sillä ei ole mitään merkitystä. Mä oon nähnyt. No niin, sen mittarin asia tuossa pitää kauttaa. Niin, siinä YouTubesta löydät varmasti, kun katsot vaikka joku sanalla pelastusopisto ja kaasu tai jotain vastaavaa. Parhaat mahdolliset grillaushanskat käyttöön. Et joo, et se oli niinku mulle taas se yllätys. Että se, ja sormet pala. Et niinku, ei se ole katsottu, kun täällä olisi vähän niinku kukkula niinku kortti. Ei se käsittää mitään pakkoa. Niin, niin. Sitten levy päällä. Joo, että on silleen niinku. Noin. Joo, että on kuitenkin. Ehkä nyt ei enää sitä pakkoa. Sitten nostamme lohet. Tänne. Näin. No just, hienoa. Otat kerran. No, hyvä, kiitos. No, venttiilit saa auki. Noin. Fisut on siellä nyt. Fisut on nyt siellä. Perunat on kiehumassa, tomaatit on uunissa. Nyt joku ennen sit päätös toi. Niina saa kuvata sit taas, kun tota, niin tää on. Itse asiassa tämä on ihan täysin valmis, joo. Tutsu taas tänne päin, niin laitetaan. Vege tulee seuraavaksi. Eihän se niin voi olla. Ja sitten on no, kuitenkin. Sitten se on kuitenkin, niin. Niin. No niin. Ne on siellä. Sitten vege. Täällä on Timo sulle, Jopi. Me ei tarvii ehkä puolta tuntia. Ja voipa niin ihan. Tossa on öljy, sutti, suola, pippuri, lohtavarteen mittari. Katsotko se kelloa nyt? 25. Niin mä sanoisin, että 20 minuutin kohdalla mä mittaisin lohin sisälämpötilaa. Jees. Ja tässä on näitä. Mä mittaisin. Sä, ei, siis tässä tapauksessa sä mittaat. Sä mittaat, koska mä menen tota niin. Mä voin tulla kohta. Sitä vaan sinne peliin. Joo. Sitä vaan sinne. Se näe varmaan vaatii ihan niin paljon aikaa. Niin, no tässä on sun kävelys, niin pitäis saada kuvaa. Se on, noin se tehdään. Niin. Mikään muu ei auta, siinä tulee heti pomppiva lopputulos. Tuli nauhalle, ei hätää. No missä se vati nyt on? Missä se on nyt se. No niin.
se nyt on? Millähän vadille se pitää? Sillan pää. Mä nostan nää tonne reunalle. Nostan reunalle. Siihen, joo. Se on pysynyt lankut nyt tohon. Onks tää nyt tarvitsen käyttää? Tähän on nyt niinku... Ei vitsi. Minne se nyt hävisi? Tuonne on far away from control. No? Sä et halua sen kyllä. Miten tää voi olla näin lämmin? Tää on nyt siis aivan liian kuumalla. Aivan liian kauan. No mitä siitä tuli? 87. Täh? 20 minuuttia oli ohje, 20 minuuttia just oli. Grillimestari Timo? Ei, minä tein mitä käskettiin. 80 asteista lohta. Nom nom. Silläkö se nostaa? En mä tiedä. Ei sitä tuu noin yhtään mitään. Paistinlasta tarvitaan. Krisse meni hakemaan. Tällaista se on. Niin amatöörien kanssa se on aina tällaista. Helvetin säätämistä. Lohi on 80 ja... Sehän tässä on saatiin nauhalla. Ikuista. Se on kypsempää kuin sijaan liha. Lähetään siitä, että mittari on väärä. No millä nyt saa parhaiten? Tässä nyt on... Eli ota sieltä, mitä tarvitset. Oliko Niina tässä? Siitä, kyllä tämä on varmaan helppo.